paikalla mukaan laulamaan, jos ei ole, Eli nyt siis otetaan pieni harjoittelukierros Astan kanssa. Katsotaan minkälaista oopperalaulu oikein on. Ja mielikuvitusta kun käyttää, niin meistä jokaisesta voi tulla oopperalaulu. Harjoitellaanpa 1, 2, 3, 4. Tähän tapaan voi laulaa mukana oopperaheisekuusta, kun pääsi Astan kanssa mukaan oopperan maailmaan. 1, 2, 3, 4. Asta tuli vasta äsken saunasta vasta kädessään. Ja nyt hän lähtee laitumelle lehmiä lypsämään. Hän on Asta vastan tekijä, Asta taidopyssissään. Hän on Asta vastan tekijä, Asta joka laulaa mielellään. Kaikki laulamaan täällä. No joo, siis nyt niinku vähän muistuu jotain mieleen, että on kuullut. Joo, eli sehän on sellainen niin kuin valtakunnallisestikin merkittävä ratahanke, jota me ei siis, rata sinänsä me ei vastusteta, mutta halutaan toisenlainen linjaus sille. Eli se on pisaran muotoinen rata, josta suurin osa kulkee maan alla. Ja sillä siirtyy, maanalaiset asemat tulee tuonne Hakaniemeen, keskustaan Töölöön, ja ne junat menee niin kuin Pasilasta ja Pasilaan sitä lenkkiä. Eli paikallisjunat eivät mene enää ollenkaan sitten päärautatieasemalle, niin kuin maanpäällistä raidetta pitkin, käyhän ne maan alla siellä, mutta muuten. Sitten siinä on 3 eri linjausvaihtoehtoa, josta on kaupunkisuunnittelulautakunta on päätynyt halvimpaan. Et kun se rata menee suurimmaksi osaksi maan alla, niin juuri tässä se menisi maan päällä ja tätä linjaa pitkin, mitä me ollaan merkitty tähän. Ja se tulisi kulkea tuolla linjauksella, missä nuo ilmapallot on, niin tuolla korkeudella tulisi mennä tästä radat. Sitten se on noin korkea, siellä tulee pystysuora muuri, joka merkitsee sitä, kun se on 8 metriä korkea, että 8 metriä tänne päin ei kasva mikään, koska se on pimeä paikka, kylmä ja pimeä paikka. Minun nimeni on Yrjö Hakanen, olen SKP ja Helsingin listojen kaupunginvaltuutettu. Meillä on Helsingissä kokemusta siitä, miten tyllyllä tavalla kaupunki on suhtautunut sellaisiin alueisiin, joista on muodostunut monille helsinkiläisille tärkeitä kulttuurin ja kaupunkielämän keskuksia. Itse näen, että Alppipuisto on tärkeä ja Alppipuistoa ei pitäisi nakertaa, supistaa. Jos ajatellaan pidemmälle tulevaisuuteen niitä aikoja, jolloin sitten tämä Pisara-rata olisi käytössä, niin Alppipuiston merkitys on varmasti vielä nykyistäkin suurempi. Meillä on silloin enemmän väkeä Keski-Pasilassa ja meillä on monta muuta muutosta tapahtunut tässä ympärillä, jolloin tällaisen puiston ja varsinkin kesäaikana kaupunkikulttuurin paikan merkitys on vielä suurempi kuin nykyisin.